Kastelin epäselvästi huomioon. Tämmöset taru ennen 8 jo kereen. Mitä salapoliisityötä sun tehdä? Ei vitsi. Tämmönen pergamentti, mikä sun täytyy nyt lukea. Jos osaat selvää. Saatko selvää? Joo. Ääneen. Aha. Minä neiti Raunia, tuleva rouva Jokinen, lupaan ja vannon kautta kiven ja kannon, että seuraavan 24 tunnin aikana tulen avoimin mielin pitämään hauskaa ja tottelen sokeasti vailla omaa tahtoa polttariporukan käskyjä. Lupaan myös olla peruuttamatta jo ystäville toimitettuja hääkutsuja ja tulen toivottamaan kaikki tänä iltana kanssani juhlineet ja iloinneet ystäväni tervetulleeksi häihini puolestaan juhlimaan minun onneani, johon en anna tämän päivän tapahtumien vaikuttaa. Ja jos sanani syön, niin mörkö minut vieköön. Mikä jäi? Marimekon laukku löytyi. Oh shit. Marimekon painakaa kaasua! Jaha, Maiju, tuu vaan! Sinne vaan! Tää oli niin ollut paha. Kylläpä tää jousta. Aika vala, mua pelottaa. Kato miten korkea mä vaan! Some people think they know it all. I guess I'll have to show them all. It's only one thing on my mind, and I am running out of time. I'm coming through, so get out of the way. I am a woman on a mission. Nothing can stop me, I'm stronger than ever. I'm gonna see this through. I am a woman on a mission. Whatever it takes,
Noi tarvii vetäjän eteen, et ne taju mitä ne täällä tekee. Ne polkee, sä voit johtajaa seuraa tai ite ohjata keulaa. Nyt pyörät pyörimään vaikka et välttämättä jaksa. Päämällä maksaa, en töitä pelkää, ne kelpaa mulle. On alustasti haissu seikkailulle. Jonkun on näytettävä mallia. Apua! Maju, miten sä oot päässyt sinne? Ai herra jumala. Älä! Apua! Laura, sä päissä rumpeena aika teräviin. Polkeet, jaksaa. En lopeta kun on väsynyt, mä lopetan kun on valmis. Silloinkin kun ei todellakaan tarvis, teen enemmän kuin muut, mutta veremmaku suus. Vaatin toistoja valmisteluun, me yritetään vielä se 10. kerta. Mä en oo luovuttanut, en edes verta. Sit kun vihdoin se saakin natsaa, se voi kadota nopea kuin Samin vatsa. Kaikki tulokset kyllä huomaa, mut kukaan ei kadehdi työkuormaa. Kyllä se näkee miten työstäni nautin, oves luki vedä, mä työnsin sen auki. Yeah! Mä tiedän mitä teen, aseket tavoitteet. Ja nyt mun enää täytyy jaksaa. Vaikka aamu väsyttäis ja moni himaan jäis. Mä tiedän et mun täytyy jaksaa. Ei mikään helpolla tullutkaan, nyt on entinen pullukkaa. Työmoraali on vakava, nyt kilot on takana niinku pakara. Jonkun on näytettävä mallia, jonkun on täytettävä halki valtavia palleja. Ne on tallella. Mä tiedän mitä teen. Ei ollut taru paha silleen. Mistä sä pidit Maju kiinni? Näistä vai tuolta ylhäältä? Okei, tässä on niinku keskivartalohallinta. Venyttele jalat, Laura. Sonni, 10 tonni, silikoni, rolloni, paperikori, berberi, rabarberi, berberi, hormoni, mormoni, flash cordoni, Tom, Tommy, Cruisen, Tommy. Apua! Mulla on niin pitkät nää ketjut, et... Häh? Okei. Ojat tonne. Mikä fiilikset? Mikä pitää? Kärkiaika Minna sit vaan! Sorateiden virtuoosian lentää matalaa, jalka tuuppaa kiinni kaasuun. Nuoteista hän soittelee kuin teiden Rubinstein, sompa repii kaiken irti autostaan. Hei, hän syntynyt on vauhtikallossaan. Hei, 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 ja bensaa suonissaan. Neuran silmä vasempaan ja 100 oikeaan. Oiva vasen, antaa mennä vaan. Oli yhden miehen ratissa liikaa klappia. Se tuli mutkaan ja sitten tuotiin pappia. Pimeä on taivas ja jäässä pintatien. Herran vauhtin nimensä ja kaiken hinta taito lie. Hei, hän syntynyt on vauhtikallossaan. Hei, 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 ja bensaa suonissaan. Neulan silmä vasempaan ja 100 oikeaan. Loiva vasen, antaa mennä vaan. Let's go, girls. Come on. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise. Really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout.
alone. Girls need a break, and I'm gonna take the chance to get out on the town. Lyykausta maista. Ai niin, sit siellä oli vielä tommonen herkku. Sillä ei ollut siellä vaihekivillä. Siinä! Sitten tasapainottelet siitä. Jaha, miten sä sieltä tulee joku vihja? Tuossa on musta myrskyä sitten. Stop! Stop! 90 asteen kulma, paitsi että sä menit takas. Tää oli Laura semmonen kitikät juttu. Ei se niin. Eli käännytään. Tää ei nyt... Ai! Sinne! Ei hitto, mä oon hyvä neuvoma. Just niin, tänne... Mikä helvetti sulta tää nyt on? Okay. Ai siis lankkua vielä vai? Niin, lankku, juu. Ja sit stop! Taas käännös nopeasti. Vittu ne vihdat nyt. Joo, sitten 90 asteen kulma tänne mikä vasempaa päin. Ja lankku on siinä vähän just niin, tyrkuri. Oi lankkua! Olikohan tää vähän liian huono? Mikäs seiveri sieltä? Vaihda partakone. Stop, vähän isompi. Ota askel eteenpäin. Muakin päälle lentää askel eteenpäin. Joo, niinku, juu. Joo, ja ponnista siihen. Sitten lailla nousi. Sitten, mikä tää on? Tuu. Käänny. Eteenpäin muutama askel. Onko tosiaan turvallista kävellä vai pitäis? Joo, no vähän voi. Ja sit joo. Sit ota askel, isompi harppaus eteenpäin, ylöspäin. Mihin me asutaan veneeseen vai? No lankku jatkuu ja sit ponnistat ylös. Ponnista. Ai kauhean sä oot nyt korkealla. Ja sit eteenpäin, muutama askel. Mä en oikein voi, tässä pidä mua hihasta kiinni. No kun, tosi epäturvallinen olo. No pidä siellä. Joo, vähän vielä ja sit... Noin kovaa! Vähän. Suurisuinen nuuka, vaiko älyntäsi veitsen terä? Otetaan vaikka suurisuinen. Joo. No ei se väliin! Mä kestää. Ei vielä! No, joo. Mä en kestä tätä musiikkia. No niin. Elikkä sä kerrot, että sä oot suurisuinen, joten saat vähän evästä tähän sun matkalle. Ehkä. Tarjoin ja saattaa syödä. Tää on poliisimestarin biisi, eikö se oo? Sitten otat täältäkin, tässä on kauha. Okei. Sitten varovasti. Ja juot sen tyhjäksi. Ei vittu, mikäs tää on?
tuli tilanteeseen sopiva musiikki. Tuli! Tää on noita jotain myrkkyä. Mä en saa mitään tohko, mitä tää on. Niin. Onko? On! Ai se pitäis olla. Siinä lukee kurkissa soppa. Ei mitään maistunut siitä. Tää on Fenix niin tulee ollut. Tämä tuli. Saiko Kaljalla tatskat kiinni? Tossa läteköitä sitten. Aika komea tarve. Onpas iso puu. Löytää avain sieltä, että sä pääset löytämään sun aartees. Sitten vaan rohkeat kädet. Se on sinne ihan pieni. Mitä täällä päkäpyjä sammaliin? Ootas nyt ihan mennä. Saanko mä sekin heittää näitä pois? No joo. Kunhan se avaa. Ei. Ei juu! Suoraan mun jalka! Sori. Odossa se suurempi köntsi sitten se. Pieni määrä kerrallaan. Joo. Tässä voi mennä toviin. Ei tässä ole kuule koko ilta-aikaa. Sä ajattelet sitä seuraavassa koitoksessa. Ei mene muutakaan tekemistä soo, että niitä voi perkaa siinä rauhassa. Minkä te vaan juhlimaan mä pistän avain. Me tullaan katsoa pari tunnin päästä mikä pössis. Mikä fiis. Joo, totta, että oot myös tää edistynyt. Minkä kokoinen se on? Älä nyt kattele muualta. No en mä tiedä miksi mä käänsin edes päältä kun mitä hyötyä siitä oli, mutta... Kukas me nyt mennään jossain kafeella semmoista, että tästä on minä tahansa hetkenä putoi johonkin. Me ollaan laituri, mutta ihan oikeestikin. Sitten stop. Alaspäin rappunen. Alasti. Ja toinen vielä. Sitten joo. Odotas. Stop. Pitää ottaa vähän isompi harppaus eteenpäin. Ei vähän isompi! Joo, ei! En mä pysty, mä en uskalla. Noin. Ei! Oikein hyvä, oikein hyvä. Joo, näytetään sun sit mikä se on. Mä pelkään koko ajan, että mä astan jokin veneeseen, ja sit on vettä väliin. Ja sit taas alas, tulo rappusesta alas. Vai yksi. Joo. Musta tuntuu, että huivi alkaa välistyä. Ei se haittaa. Okei, onko nyt finaalit? Nyt sä saat avata sun silmät ja avata sun hauvat. Selvä, missä se Ai on? niin, no mä voin avata sen. Vähän levit! No okei. Ajatus oli... Ai niin, se on muovipussi, kun tässä on vettä. Juu. Niin, ajatus oli kerkeä, että täällä on semmonen ihana kirkas sää ja... Ei vitsi, musta tuntuu, että mulla on silmät ihan semmosen Mitä? Voi ei uskalla, mä koskee kuulehan tämmöset lähtäiset kädet. Apua! Sä laitsit noin helpot, mulla kesti ikuisuus avata sen. Siinä on sun sormus, että sä voit leikkiä, että ootte jo naimisissa. Oho. Hevosia. Kyllä. Otetaan sormus saman tien APC sormeen. Sitä saa onneksi kiristetty, kato siihen mukaan mitä sä
Nyt. Terve. Tyhjentykää se. Terve. Ei mulla on vatsomaasio. Kuka nyt soittaa? Vamu. Ei nyt ehdi. Ottaa vasuun. Mä vien nyt nää. Jaha. Tuleeko rakentakin juomaan? Tää varmaan oli mun puolita se Desmondin kanssa. Juu. Mä muistin sen eilen. Tää on kenen ne on? Otin mä tiedä, kai ne on sun. Mä otan tässä niinku viimeiset. Enää ei oo kyllä varaa menettää yhtään pienempiä. Täällä oli Minnan aarrearkku tuolla saunalla. Voi! Mä tuun vielä vähän tätä Volvoa tästä nyt ihastelemaan tän kanssa. Mä en oo ihan varma. Siinähän nyt on kaikkensa antaneena. Oli vaan ihan silleen. Juu, sä oot syöttänyt sun hevosilla hukkakauraa, sit sä oot pistänyt ne ihan paskapukaa ja sitten pellolla ja sit on lähtenyt itämään siellä. Kellot seisauttaa, kun turhan nopeaan aika tänä yönä raksuttaa. Mistä aikaa lisää sais, yö kun juoksee aamuun päin, kai saan sua vielä koskettaa. Aika on niin julma, se matelee, juuri silloin kun se saisi kiiruhtaa. Nyt kun olet siinä, aika suin päin ryntäilee. Kuka voisi kellot seisauttaa ja ajan pysäyttää, kun maailma lainaa kaikkein kauneintaan? Kuka voisi kellot seisauttaa ja ajan pysäyttää, kun maailma antaa kaikkein parastaan? Olen pieni ihminen, enkä sille mitään voi. Parhaat hetket juoksee nopeaa.